Moikka Fiona. Oho, mun puhelimeen tuli viesti. Oho, se on Sallilta. Tässä lukee, että heippa, olisitko halunnut vaihtaa Fionan toiseen hoitohevoseen keskiviikolle? Vapaana olisi Adam, Aska, Lexus, Leaf ja Liuf. Heli kautta Sportin talli. Moi Siiri! Moi! Mitä sä teet? Mulle tuli justiinsa tallilta viestiä, että haluaisinko mä vaihtaa Fionan toiseen hoitohevoseen keskiviikolle. Nyt. Voiko sä kysyä, että jos mä voin vaihtaa Vardan johonkin? Joo, kyllä mä voin kysyä. Kehen sä haluaisit sen vaihtaa? Vapaana oli Adam, Aska, Lexus, Leaf ja Liuf. Lexus. Okei, mä laitan viestin. Mä laitan vaikka, että Maikäski kysyä, että saisiko se vaihtaa Vardan Lexukseen, koska se ei kuulemma tykkää Vardasta. Tee Siiri. Okei. Mä kirjoitan tähän vielä, että mä voisin ottaa Lifin näin. Hyvä lähetetty. Oo, sieltä laitettiin, että valitettavasti mä en muita vaihtoja anna nyt enää tehdä ennen joulua, kun muutoksia on tullut viime aikoina todella paljon. Tämä Fionan vaihto on vain turvallisuussyistä. Vaihdan sut Lifille keskiviikolle. Mä laitan vaikka, että ok. Mennäänkö nyt hoitaa Varda ja Lif? Mennään vaan. Moi Fiona. Moikka Liv, mä hoidan sua. Hyvä tyttö, no niin. Hyvä, moi. Hyvä tyttö, nyt mä laitan tän riimun sulle. Moikka Varda. Ei, älä karkaa. No niin, Liv, tule. Brynja, ei sinä. Liv, käännytään. Laitetaan portti kiinni. Brynja, älä tule vielä. Siis älä tule vielä. Kasis, älä nyt tule. Hyvä, Liv. Mai, tarvitse apua. Tere, tuu auttaa. Joo, joo. Mä just kysyin sulta, että tarvitse apua. Pysy siinä, Liv. Heli sanoi, että sä oot kiltti hoitaessa. Odota, Liv. Joo, moi. Mä otan tän riimun tästä. Okei, tosta. Noin. Varoittaa tulla siitä portista. Varda ei tule. No niin. Sitten laitetaan portti kiinni. Oikeesti mitä mä saan saada. Mene riimu nyt sinne. Noin. Niin Varda. Tänne se pää. Laske sitä päätä vähän sen, niin mä saan tän riimun sulla. No niin, Varda. No niin, laske se pää. Hyvä, Varda, mennään. Ei! Varda! Ei! No niin, Varda.
oikeesti. No niin, tummai. Varda on nyt tässä. Mä sain sen tuolta. Mä laitan raportinkin. Ja sit sidon sen tuohon aitoon. Mut mennään hoitopaikalle hoitamaan, joko? Mai! Mennään hoitopaikalle hoitaa. Ei sit. Ja nyt? Eikö joo mennään? No niin, sieltähän se tuli. Mä luulin jo, että sä et osaa puhua. Oikeesti mun riimu naru irtoa siitä. Tää portti on hyvin kiinni. Hyvä. Sitten mennään liftiin. Au! Hyvä tyttö.